muutos. Mikä? Joku muutos. Mikä? Mikä? Joku muutos. Mikä? Joku muutos. Mikä? Moi! Tämä on Joku muutos mikä podcast ja mä oon Mikko Lohenoja. Tervetuloa tänään mukaan ihmettelemään, miten me oikein tehdään tästä meidän maailmasta itsellemme jotenkin järkevää ja millä kaikilla tavalla sattumalla oikeasti on sormensa pelissä siinä hommassa. Jos sä oot joskus miettinyt, miten joku ihan mitätön sattuma voikin myöhemmin paljastua tosi isoksi käännekohdaksi sun elämässä, niin oot just oikealla kanavalla. Mut hei, tänään tehdään myös jotain vähän poikkeuksellista, koska studiossa on vihdoin samaan aikaan sekä minä, alkuperäinen Live-Mikko, että mun digitaalinen kaksonen, eli synteettinen Mikko. Mä juonsin jaksot 1-4 ja digikaksonen on pitänyt sulle seuraa jaksoissa 5-8. Eikö se näin ollut? Joo, just näin se meni. Ja nyt sä saat ekaa kertaa seurata, kun Mikko kohtaa itsensä. Vähän kuin Markus ja Martinus, mutta ilman norjalaista aksenttia ja glitteriä. Paras läppä ikinä. Ihan niin kuin oisin sen itse keksinyt. Moi vaan myös mun puolesta. Eli tässä me ollaan. 2 Mikkoa ja sulle kuulijana myös pieni arvuutteluleikki. Pystytkö tunnistamaan, kumpi meistä puhuu milloinkin? Se voi olla ehkä helppoa. Tai sitten me sekoitetaan sun päätä kunnolla. Tää on samalla tällainen pieni koe. Vähän kuin sä olisit siellä keikalla ja mietit, kumpi siellä lavalla on Markus ja kumpi on Martinus. Tänään arvuutellaan, kumpi on oikea Mikko ja kumpi on digitaalinen kaksonen. Ja jos sä haluat tehdä tästä oikein virallisen yleisradiotyylisen stereotestin, niin tsekkaa, että kuulokkeet on päässä oikein päin. Vasen korva left, oikea korva right. Tässä tulee nopea testi. Eka vasemmalta livenä minä, left-kanavalla. Jos sä kuulet mut vasemmassa korvassa, kaikki on kunnossa. Ja tässä synteettinen Mikko oikealla right-kanavalla. Moi vaan kaikille tekoälyn ystäville. Ja nyt on kanavat kohdillaan ja testi tehty. Voidaan lähteä sukeltaan aiheeseen. Ja välillä palataan vielä tähän arvuutteluun, joten pysykää tarkkana. Joku muutos. Mikä? Joku muutos. Mikä? Tänään puhutaan 2 jutusta, jotka kietoutuu yllättävän nätisti toisiinsa. Sensemaking ja serendipity. Eli sukelletaan näiden 2 teeman maailmaan. Sensemaking eli merkityksen rakentaminen ja serendipity suomeksi vaikka sattumahdollisuus. Molemmat liittyy siihen, miten me löydetään tolkkua tässä meidän arjessa ja miten joskus ihan pienet sattumat voi muuttaa kaiken. Ne elää vähän eri rytmissä, mutta usein ne kohtaa just silloin, kun sitä vähiten odottaa. Mun oma lemppariesimerkki sattumahdollisuudesta on hauskasti ihan metatason juttu. Eli se hetki, kun mä kuulin tästä. Mä olin menossa yhteen tilaisuuteen ja mä en tuntenut sieltä etukäteen ketään. Mua vähän jännitti, että keitä siellä on ja mistä pääsee keskusteluun kiinni. Mä tulin hissillä itselleni ihan vieraan tyypin kanssa ja vielä hän mainitsi mulle ekan kerran tämän koko sattumahdollisuuden termin. Eli tää oli just näiden asioiden yhdistelmä. Ihan mikrotason sattuma, joka muutti jotain mun ajattelussa, kun mä osasin yhdistää tämän termin ja tämän kokemuksen. Eli tavallaan sitten tää sensemaking tuli siinä hetkessä kehiin, jos sä saat tästä kiinni. Toi tarina kiteyttää täydellisesti just sen, mistä tässä jaksossa halutaan puhua. Sattumahdollisuudet on usein mikrohetkiä, nopeita, välillä huomaamattomia välähdyksiä, jotka ei heti tunnu miltään erityiseltä. Ja sitten taas sensemaking on pitkä jatkumo, sellainen hidas prosessi, jossa noi hetket saa merkityksen vasta ajan kanssa. Eli toisaalta joku pieni arjen sattuma jää pyörimään mieleen, ja vasta kuukausia myöhemmin tajuaa, että siitä lähti isompi ajattelumuutos liikkeelle. Joku muutos. Mikä? Joku muutos. Mikä? Joku muutos. Mikä? Joku muutos. Mikä? Moni sattumahdollisuus menee ohi, ellei pysähdy myöhemmin miettimään, että mikähän tuossa hetkessä oikeastaan oli olennaista.
Yhtä hyvin voi olla, että joku ihan arkipäiväinen kohtaaminen jää mieleen ja siitä kasvaa joku iso oivallus tai suunta myöhemmin. Ja usein ei ole mitään valmista vastausta. Vasta myöhemmin, kun rauhoittuu ja vähän kelailee, niin alkaa rakentua joku tolkku, joku pieni tarina, jonka varaan voi rakentaa seuraavan askeleen. Tämä pysähtyminen ja palasten yhteen liimaaminen, se on sitä sensemakingia. Eli tämä on vähän niin kuin hitaan kypsyttelyn ja nopeiden välähdysten yhteispeli. Mikrohetket antaa ärsykkeitä ja sensemaking tekee niistä tarinan. Ja usein me ei edes tiedetä, mitkä niistä välähdyksistä oikeasti muodostuu tärkeiksi ennen kuin jälkeenpäin. Kyse on siis siitä, miten me rakennetaan järkeä kaikesta siitä, mitä meille tapahtuu. Tämä liittyy yhteen kaveriin, jonka nimi on... Ota. Nyt mä keskeytän. Mä veikkaan, että sä et kyllä ihan varmuudella osaa sanoa tätä nimeä oikein. Aha. Koska tää on vähän sellainen suomalaiselle, tai varsinkin koneelle, vähän hankala tapaus. Kyseessä on siis Carl Weick. Lausutaan suunnilleen Weick. Ei Weick tai Wake. Mut anna mennä vaan. Katsotaan, mihin sun konekieli venyy. Sori, että mä keskeytin. Joo. Kiitos tästä tarkennuksesta. Eli siis Carl Weick. Vai pitäisikö sanoa Weick? No, ehkä sä voit lausua sen jatkossa. Mutta joka tapauksessa hänen mukaansa me tehdään merkityksiä yhdessä. Usein jälkikäteen. Vähän niin kuin ihmetellään sumussa ja kootaan palapeliä ilman kuvaa. Se ei ole vaan tiedon keräämistä, vaan nimenomaan sitä, että kaikesta sekavasta syntyy joku oman näköinen tarina. Totta, jos mä mietin hetken jotain tilannetta, kun mä oon ollut yhtäkkiä jonkun ihan uuden asian edessä. Ehkä uusi duuni, uusi tiimi, joku elämänvaihe tai vaan joku ihan perus arkijuttu, joka yllättää. Sitä on oikeastaan mahdotonta saada jotenkin heti tutuksi. Monelle eka reaktio on varmaan yrittää tajuta, että mitä ihmettä nyt tapahtuu. Miksi tää tuli? Mitä tää meinaa mulle? No, se ei tapahdu missään yhdessä yössä eikä kerralla. Eka tulee hämmentynyt olo, sitten alkaa se tulkinta, ehkä vähän muidenkin kanssa yhdessä. Sä muistelet aiempia juttuja, mietit, liittyykö tää jotenkin johonkin, joka on jo tuttua. Lopulta ehkä muodostuu joku tarina, johon sä voit tarttua. Ja sitten maailma tuntuu taas pikkasen järkevämmältä. Joku muutos. Joku muutos. Tähän muuten liittyy vahvasti myös kokeileminen. Jos ei tiedä, mihin pitäisi lähteä, kokeilee jotain pientä. Katsoo, mitä tapahtuu. Ja siitä oppii. Koko homma on jatkuvaa liikettä. Uudet kokemukset haastaa vanhoja selityksiä. Ja sitten pitää taas rakentaa uutta merkitystä. Niinpä. Ja kokeilemisessa mun mielestä tärkeintä on se, että sallii keskeneräisyyden, erehtymisen ja sit suunnan muuttamisen. Ei tarvi olla oikeassa. Saa olla vähän pihalla, kunhan jaksaa ihmetellä. Inhimillistä ihmettelyä. No, tästä muuten päästään aika kivuttomasti tähän meidän digiversioonkin. Mä en ollut suunnitellut, että mä tekisin tätä podcastia synteettisellä äänellä. Mut jakso 5 tuli vastaan vähän käytännön pakosta. Mä en silloin päässyt mikin ääreen, oli kaikenlaista säätöä. Sitten mä ajattelin, että no, testataan miltä tää tuntuu. Mun kollega oli esitellyt mulle kerran tämän palvelun. Ja siinä kävi klassinen sattumahdollisuus. Se, mikä ensin tuntui vähän hätäratkaisulta, avaski uuden oven. Kun mä kuuntelin sitä synteettisellä äänellä tehtyä jaksoa, niin mä innostuin. Mä tajusin, että tämähän on itse asiassa aika kiinnostavaa. Ja mä muistin siinä samassa, että mä olin jo aikaisemmin, joskus 3 vuotta sitten, miettinyt synteettisen äänen vaikutuksia mediaan. Voitte lukea sit linkkarista. Tässä taas yhdistyi sattuma ja pitkän ajan merkityksen rakentaminen. Eli tämä pikaratkaisu kasvoi ajan myötä isommaksi vaiheeksi mun omassa tekemisessä, ihan sattumalta. Ja hei, tähän on nyt vähän meta, koska me ollaan tässä samassa jaksossa sekä live että synteettinen Mikko. Nyt kuulijalla on mahdollisuus tehdä sensemakingia ihan käytännössä. Arvailla, kumpi puhuu ja miettiä, vaikuttaako se sun kokemukseen siitä, mitä jakso kertoo. Tai sitten joku pongaa heti, että nyt on tekoäly liikkeellä. Tässäkin mennään taas sinne merkityksen rakentamisen ytimeen. Se, miten sä tulkitset ääntä, rakentuu pikkuhiljaa. Ja ehkä vasta jälkeenpäin sä keksit, että hei, tossa oli kyllä jotain outoa.
En tainnut ymmärtää. Ei millään pahalla, mutta jatka vaan. Joku muutos. Mikä? Joku muutos. Mikä? Serendipity on vähän niin kuin laiva, joka seilaa sumussa. Näet ehkä valon, kuulet torven, mutta et yhtään tiedä, mitä sieltä on tulossa. Tutkijat on nähnyt, että ihmiset, jotka antaa sattumalle tilaa, törmää useammin uusiin mahdollisuuksiin. Mutta ei tarkoita, että pitäisi vaan löhötä ja odottaa. Pitää olla utelias, hereillä ja tarttua hetkeen, kun se tulee. Eli just näin. Sattuma tuo sulle aineksia. Sensemaking auttaa sua tekemään niistä jotain järkevää. Joo, ja jos taas kaikki on liian järjestyksessä eikä jätä tilaa sattumalle, niin mahdollisuudet jää ehkä hyödyntämättä. Nää ruokkii toisiaan. Kun oppii rakentamaan merkitystä kaikesta, alkaa nähdä enemmän mahdollisuuksia. Ja kun antaa sattumalle tilaa, saa enemmän tarinoita ja kokemuksia, joita voi myöhemmin alkaa tulkita ja liittää isompaan kuvaan. Mut hei, kuvasta ja erityisesti stereokuvasta puheen ollen palataan muuten vielä hetkeksi siihen stereotestiin, koska tämä liittyy myös siihen, miten me havainnoidaan maailmaa. Jos sulla on kuulokkeet päässä, niin varmistetaan, että left on vasemmassa ja right oikeassa korvassa. Tässä Mikko livenä Left-kanavalla. Jos sä kuulet mut vasemmassa korvassa, homma on kunnossa. Ja tosiaan tässä synteettinen Mikko Right-kanavalla. Moi kaikille, jotka arvailee, kumpi puhuu. Nyt vaan kuulokkeet oikeinpäin päähän ja matka jatkuu. Joku muutos. Mikä? Joku muutos. Mikä? Otetaan pieni hengähdys ja mietitään, miksi näillä asioilla oikeasti on väliä. Nykyään kun maailma muuttuu koko ajan ja tuntuu, että kaikki pitää tietää heti, just silloin sattumalle ja merkityksen rakentamiselle jää helposti liian vähän tilaa. Mutta ne on niitä, jotka vie meidät uusiin suuntiin ja auttaa sietämään sitä, ettei mikään mene ihan niin kuin suunnittelee. Totta. Ja ehkä tärkeintä tässä on just se, että uskaltaa antaa tilaa niille nopeille mikrohetkille, pienille sattumille. Nehän on välillä tosi arkisia. Kohtaaminen hississä, yksi lause jossain tapahtumassa, sattumalta lappu tippuu kirjan välistä, eikä niiden merkitystä huomaa heti. Vasta myöhemmin sä alat nähdä, että just toi hetki jäi jotenkin mieleen. Ja sit sensemaking pyörii taustalla koko ajan. Se voi kestää kuukausia, joskus vuosia, ennen kuin joku hetki tai kohtaaminen saa uuden merkityksen. Nyt vois kokeilla käytännössäkin. Mieti, missä sun arjessa on viimeksi ollut joku sattuma, joka jäi vähän mietityttämään. Onko se pysähtynyt joskus miettimään, että mitä siitä oikeasti seurasi? Tai mikä mikrohetki ehkä johti johonkin isompaan oivallukseen? Tai onko sulla ollut joku tilanne, jossa kaikki meni uusiksi? Ja kun mietit, niin siinä oli sekä sattumaa, että sitä sun omaa merkityksen rakentamista. Ja toki aina voit miettiä tätä koko meidän jaksoa ja arvuutella, kummassa kohtaa Live Mikko puhuu ja milloin äänessä on synteettinen kaksoisolento. Se on pieni leikki, mutta samalla ehkä just sitä merkityksen rakentamista tähän tekoälymaailmaan arjen keskellä. Ehkä tässä on koko homman ydin. Sensemaking ja sattumahdollisuus. Järki ja yllätys. Järjestys ja kaos. Sattuma ja merkitys kulkee aina käsikkäin. Kun avaa silmänsä niille pienille välähdyksille ja antaa itselleen aikaa pysähtyä miettimään, mitä ne oikeasti tarkoittaa, niin maailma muuttuu. Ja ehkä oma suunta löytyy vähän yllättävämmästäkin paikasta. Kiitos, että olit kuulolla tässä 2 Mikon, 1 liven ja 1 digitaalisen yhteisjaksossa. Jatketaan tätä arvuttelua ja merkitysten etsimistä ensi kerralla. Ja jos haluat lähettää palautetta, kumpi Mikko oli helpompi tunnistaa tai mikä hetki jäi erityisesti mieleen, niin laita viestiä. Ehkä tästä jää sullekin joku mikrohetki mieleen, joka kasvaa ajan kanssa joksikin ihan uudeksi. Nähdään ja kuullaan seuraavassa jaksossa. Moro! Joku muutos. Mikä? Joku muutos.